Morjesta ja tervetuloa update-videon pariin. Tällä videolla mä käyn läpi vähän, että mitä mulle tänään kuuluu, mitä mä sain irti kisoista ja mitä tulee tapahtuu seuraavien päivien aikana ja seuraavan parin viikon aikana. Mä oon ollut pari päivän kipeänä. Mulla on vatsa ihan sekaisin, ihan järkyttävä päänsärky ja oksettava olo. Ja mä oon nyt viimeiset 2 yötä ravannut vessassa silleen vajaa tunnin välein. Ja senkin takia mä en saa oikein nukuttua ja sekin vaikuttaa sit jaksamiseen päivällä. Mä en oo käynyt salilla parin päivään ja mä oon tänään herännyt jo 7. Kello on nyt 8.25. Mä otin kuntokuvat aamulla ja on oikeastaan vaan ravannut vessassa. En mä oikein kerennyt muuta tekemäänkään. Ja mulla olisi oikeesti ollut herätys vasta joskus 11:30 aikaa. Aika turha olo olla tähän aikaan hereillä. Mut joo, tänään on tankkauspäivä. Ei tee ollenkaan mieli syödä, vaikka se kuinka hassulta kuulostaakin omaankin korvaa. Wow. Hei. Terve vaan täältä editointipöydältä ja mä oon just tehnyt aamupalan ja mä oon myös tehnyt sen päätöksen, että tänään ei tankkailla, vaan siirretään tankkauspäivä myöhemmäksi, jolloin mä oon terve. Jatketaan videota. Katsotaan, että pystyykö tänään mennä salille, että helpottaako olo sen verran vai jätetäänkö tänäänkin välistä. Saattaa olla, että jätetään välistä tänäänkin. No, mitä mä sain irti kisoista? Mä taisin edellisellä videolla sanoakin, että noista saa tosi hyvän baselinen seuraaviin kisoihin ja myös tulevalle kilpauralle. Ja olin ihan oikeassa. Tosta sai tosi hyvän pohjan, minkä päälle rakentaa. Mä opin itsestäni tuolla ainakin sen, että mua ei jännitä lavalla. Mä olin itse asiassa yllättynyt tosi paljon siitä, että kuinka vähän mua jännitti oikeasti mennä sinne lavalle ja esiintyä siellä, koska mulla ei oikeastaan minkäänlaista esiintymisestä ole kokemusta ja mä oon ollut pienestä asti aika ujo, niin toi oli aika hyvä kokemus itselle ja jäi tosi positiivinen olo siitä. Sijoituksen kannalta ei jäänyt hirveästi kotiin viemistä, mutta ainakin sain paljon oppia kisoista ja mitä sitten ammentaa seuraaviin kisoihin, jotka on Lahdessa 3 viikon päästä. Kisat oli tosi jees. Mä en hirveästi jaksanut kuvata siellä. Mä jätin vähän lyhyeksen kisavideon, koska mulla ei hirveästi ollut matskua itse kisoista tai kisojen jälkeen. Mä vaan oikeastaan keskityin siihen omaan tekemiseen ja nautin siitä kisakokemuksesta. Mä voisin tähän taustalle pistää pyöriin vaikka noita kisapäivän aamukuntokuvia. Tässä varmaan on muutenkin pyörinyt jotain klippejä niistä kisoista taustalla. Aamulla kisapäivänä mulla oli sellainen kunto, mihin mä olin tosi tyytyväinen ja etenkin nämä selkäkuvat niin on ehkä parasta selkää, mitä oon iteltäni tähän mennessä nähnyt ja mä olin tähän oikeasti tosi tyytyväinen ja oikeastaan kisoissani ihan samalta. Saatiin pidettyä hyvin nesteet loitolla ja otettiin ihan snadisti hiilariin väkkärillä ja taisinko mä ottaa yhden pre-workout-scoopin siinä. Ja mä olin oikeastaan yllättynyt, kun mä en oo parin kuukauteen käyttänyt edes mitään kofeiinituotteita. Mä olin yllättynyt, että kuinka vähän se PVO tavallaan tuntui. Mä ajattelin, että mä menen ihan pärinöihin siitä, mutta en mä oikeastaan tuntenut sen vaikutusta millään tavalla. No, mitä seuraavaksi? Tosiaan ne NF:n kisat Lahdessa 5.–6.10. ja sinne olisi tarkoitus nyt kiristellä. Mulla on tässä kunto vähän pehmentynyt ja ollut sellainen vähän nesteisen näköinen kuntokuvissa nyt pari aamua, kun on ollut tosiaan kipeänä ja ei ole saanut
oikeastaan askelia täyteen eikä ole käynyt salilla ja semmoista, mut kyllä tää tästä. Tässä on vielä vähän vajaa 3 viikkoa aikaa kisoihin, niin jos tässä kerkeisi vielä tulee terveeksi ennen niitä kisoja, niin se olisi jo iso voitto. Tosiaan toivottavasti en ole pitkään kipeä. Sais mentyä sellaisella autopilottimodella tämän prepin loppuun asti. Pystyisi vaan keskittyä siihen dieettaamiseen ja treenaamiseen ja kaikkiin muihin pakollisiin juttuihin. Sitten kisojen jälkeen olisi tarkoitus pistää jonkunlaista reverse-diettiä päälle ja kunnon kehityskaudelle ainakin pariksi vuodeksi, ellei jopa pidemmäksi aikaa. Ja otetaan kunnolla kokoa tähän kroppaan. Se on oikeastaan ainoa, mikä mulla tällä hetkellä läkkää tuolla lavalla, että kokoa tarvis vaan lisää. Ja parin kuukauden päästä aukeaa tuohon ihan mun lähelle uusi PTV-gymi. Ehkä olisiko tästä vajaa 2,5 kilsaa, niin menee pyörällä oikein mukavasti. Mä rupeen ehdottomasti käymään siellä ja se on itse asiassa ollut kovassa odotuksessa tässä, että milloinkohan se aukeisi ja että mihin se aukeisi. Mulla oli aika vahva aavistus siitä, että mihin se saattaisi aueta, mutta nyt se varmistui, se aukeaa tuohon Tikkurilaan. Sitten kun pääsee kunnon offille eli kehityskaudelle, niin mä haluan oikeastaan vaan panostaa siihen bodaamiseen ja someihin ja tietty koulunkäyntiin. Ja mulla on sellainen ajatus, että offikin tulee sujuu paljon paremmin kuin viime offin ainakin loppu. Mulla oli silloin paljon stressiä ja ahdistusta, niin ei oikeastaan tehnyt mieli syödä viimeiseen 3 kuukauteen ja jäi ehkä sit senkin takia vähän nyt kisoista kokoa haalimatta, mutta ei se mitään, otetaan kaikki irti ensi offista. Mut joo, sellaista mun arkeen ja tuleville viikoille. Jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää-nappia ja muista tilata, niin näet seuraavatkin videot. Jos et ole vielä nähnyt kisavideota tai 3 Days Out-videota, niin me katsoo tosta alhaalta. Tossa on ainakin joku video ja tosta pääset suoraan tilaamaan. Ja en tiedä milloin tulee seuraava video. Jos pääsis sinne salille vaikka joku päivä, niin vois kuvata jonkun treenivideon. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa. Moi!